Mä oon Jussi Mäkinen teknologiateollisuudesta, lakimiehenä elinkeinopolitiikka-asioissa. Oikeastaan digitalisaatiota ja dataa yksinomaan puuhannut tässä nämä 2 vuotta. Mä yritän aika lyhyesti ja niin kuin perusasioissa pysyen käydä läpi, mikä tämä meidän niin kuin lainsäädännön tilanne on, peilaten lähinnä tuohon omadatakeskusteluun, minkä Antti teille avasi. Ja handlella voi sitten Twitteriin kirjoittaa, jos jotain haluaa kommentoida. Mutta lähtökohtahan on hyvin selvä. Ihmisten omat tiedot halutaan käyttöön. Meillä on Suomessa varmaan maailman parhaat perusrekisterit. Meillä on rekistereissä ihmisistä laadukasta oikeaa tietoa ja sen käytettävyyteen on itse asiassa viime hallituskaudella tehty aika paljon toimenpiteitä. On tehty X-Roadia ynnä muuta, jotta me saadaan se tieto käyttöön niin, että se on vain yhdessä paikassa. Mutta ei siitä sen enempää. Kaikki varmasti tietää tämän 2018 toukokuussa tulleen tietosuoja-asetuksen, joka tavallaan mullisti Euroopan, mutta ei se niitä materiaalisia tietosuojasäännöksiä itse asiassa hirveästi muuttanut. Et meillä on ollut käytännössä aika lailla samat tietosuojasäännökset vuodesta 1995, kun tietosuojadirektiivi annettiin. Et ehkä tuo Antin mainitsema data portability on siellä tämmöinen keskeinen, ehkä niin sanottu uusi oikeus. Eli nyt kun tietosuoja-asetus on tullut voimaan, niin jokaisella ihmisellä on oikeus saada yksityisellä palveluntarjoajalla olevat tiedot liikkumaan. Meillä on sitten myös tätä kansallista lainsäädäntöä aika paljon. Meillä on pohjoismainen piirre, eli hallinnon avoimuus, ja siihen avoimuuteen liittyy vahvasti ihmisen oikeus saada tieto myös omista asioistaan. Eli se läpinäkyvyys tarkoittaa myös sitä. Eli nyt me joudutaan tässä tietosuoja-asetuksen ja kansallisen lainsäädännön välillä vähän niin kuin tasapainoilemaan 3 eri asian kanssa. Siellä on tuo yksityisyys, eli se on tietosuoja-asetuksen domainia. Tiedollinen itsemääräämisoikeus on vähän niin kuin laajempi käsite, jota sillä tietosuoja-asetuksella pyritään toteuttamaan, joka oikeastaan niin kuin suoraan tippuu tuonne MyData-keskustelun otsikon alle. Sitten tämä hallinnon avoimuus, eli nämä meidän kansalliset erityispiirteet. Nämä kansalliset erityispiirteet, ne löytyy sitten meidän julkisuuslaista ja nyt tämän vuoden alusta voimaan tulleesta tiedonhallintalaista. Näissä kansallisissa säännöksissä tämä oikeus omiin tietoihin on nimenomaisesti todettu. Eli meillä ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Julkisuuslain 11 pykälän mukaan ihmisellä on aina oikeus saada tieto häntä koskevista tiedoista. Sitten tätä oikeutta oikeastaan tuo tiedonhallintalaki sit vielä vähän täsmentää. Mikä tässä nyt on sitten ongelma? Meillä on vähän tässä suomalaisessa tietojen hallinnan sääntelyssä on vähän tämmöinen vyö- ja henkselit-periaate. Se on nyt kirjoitettu viimeisimpänä ilmauksena tuohon tiedonhallintalain 24 pykälään. Eli siinä säädetään ihan modernisti siitä, että on oikeus saada tiedot rajapinnan yli, mikä on niin kuin hyvä asia. Ja myös ne voidaan luovuttaa myös muulle kuin viranomaiselle, esimerkiksi teidän edustamillenne yrityksille. Mutta sitten tulee niitä ehkä haasteita. Et jos siitä tiedon saantioikeudesta on erikseen säädetty ja siitä, jos se viranomainen pystyy varmistumaan, että tällä taholla on oikeus käsitellä näitä tietoja. Tämä niinku lainsäädäntö niinku melkein vie meidät niinku antaa sen selkänojan ja tuen tälle omadata-kehitykselle, mutta siihen jää pari haastetta. No, tietosuoja-asetus on tuossa niinku otsikossa tietosuoja-asetus, suostumus ja Suomen laki. Niin tuo tietosuoja-asetus, niin kuin mä sanoin, niin se vahvistaa sen ihmisen tiedollista itsemääräämisoikeutta, eli että ajatuksena on, että se antaa oikeudellisen tuen sille, että ihminen voi itse päättää, miten se tietoja käytetään. Mutta sitten
meillä oikeastaan se ongelma on siinä, että toi tietojen siirrettävyys, eli data portability, niin se ei sovellu viranomaisen tekemään tietojen käsittelyä. Se viranomaisesta perustoimintaa varten, niin silloin se käsittely ei perustu suostumukseen eikä sopimukseen, vaan suoraan lainsäädäntöön. Ja silloin, kun se perustuu se käsittely lainsäädäntöön, niin tämä data portability ei päde. Ja nyt meidän se haaste oikeastaan on se, että meidän pitäisi löytää joku malli, joka toimisi kaikilla julkisen hallinnon sektoreilla, joka on mahdollisimman yleispätevä siitä, miten me saadaan ne tiedot. Että jos vaan niin kuin huomataan, että nämä tiedot voisi olla käyttökelpoisia esimerkiksi niin kuin johonkin vaikka ihmisen rekrytoitumista varten, niin silloin meillä pitäisi olla semmoinen aika viranomaiselle helposti käytettävä malli, että se ihminen voisi itse päättää, miten niitä tietoja käytetään edistämään hänen, että hän voisi käyttää sitä tiedollista itsemääräämisoikeutta. Ja sitten tältä osin, kun se tietojen käsittely ei perustukaan, ei liity sen viranomaisen perustehtävään, mikä sille on laissa säädetty, vaan että se menee vähän sen ohi, niin on aika laajasti Suomessa hyväksytty, että silloin se käsittely tai se tietojen luovutus voisi perustua suostumukseen, että jos se on täysin vapaaehtoista, niin eikä liity sen viranomaisen niin kuin suoraan siihen perustehtävään, niin silloin tämä tietosuoja-asetuksen mukainen suostumus on, niin voisi olla validi käsittelyperuste, eli peruste siirtää niitä tietoja. Ja asetus laittaa sinne tiettyjä reunaehtoja, eli suostumuksen oltava vapaaehtoinen, ja se oikeastaan niin kuin poissulkee silloin sen, että sitä ei voi antaa sitä viranomaisen perustehtävää varten, mutta tässä tämmöisessä tapauksessa, kun ne tiedot menee sen, se palvelee sitä ihmistä itseään, niin silloin se toimii. Meillä tosiaan on nämä hallinnon yleislait on periaatteessa niin kuin oikeansuuntaiset, siellä on pieniä ongelmia, jotka tekee sille viranomaiselle aika vaikeaksi näiden asioiden tietojen luovuttamisen. Ja kun nämä yleislait, eli se tiedonhallintalaki, julkisuuslaki on vähän epäselvät, niin sitten näitä ratkaisuja on lähdetty hakemaan näistä erillislainsäädännöistä. Ja se on ihan hyvä asia, koska sitten sillä tavalla saadaan eteenpäin asioita ja saadaan kokemuksia. Mutta sitten siinä on tietenkin se riski, ja me nähdään itse asiassa jo se riski, että jos otetaan esimerkiksi vaikka koskilaki, ja sitten vaikka liikennepalvelulaki, jossa on ajokorttitiedoista, niin niissäkin on sitten niin kuin molemmissa tämä tietojen luovutus perustuu suostumukseen. Eli se on, niin kuin, siinä on tiettyä yhtäläistä, mutta sitten ne menee eri suuntaan siinä, että miten se suostumus voidaan antaa. Koskilaki edellyttää, että se suostumus annetaan suoraan tälle viranomaiselle, ja sitten taas liikennepalvelulaki on mahdollistaa sen, että se voidaan antaa tämmöisen vaikka MyData-operaattorin tarjoamassa palvelussa. Nyt meillä on olisi niin kuin korkea aika laittaa tämä pukki niin kuin jaloilleen. Tietenkin tämmöisen, niin kuin ikään kuin jos katsotaan tätä rekrytointia pilottina, niin siinähän tämä koskilaki on sinänsä ihan hyvä, että me päästään niin kuin todennäköisesti sillä eteenpäin. Mutta sitten kun meillä tulee, niin tarvitaan niitä tietoja eri hallinnon aloilta, niin sitten tuleekin hankaluudeksi se, että jos ne suostumuksen antamistavat ovat kovin erilaisia eri hallinnon aloilla. Sitten meillä on vielä noista terveystiedoista, itse asiassa on vielä se esimerkki, että sitten siellä jopa rajoitetaan sitä tietojen käyttötarkoitusta. Oikeastaan tässä se, niin kuin se kiteytettynä, että miten tämä pitäisi nyt lainsäädännössä toteuttaa, jotta me saatais semmoinen yleinen toimintatapa. Eli pitäisi ensinnäkin luottaa siihen ihmisen omaan kykyyn päättää itse omista tiedoistaan. Jos mä lähden täältä ekan kohdan tuolta alareunasta, eli se pitää olla käyttötarkoitukseltaan avoin. Ei saa rajoittaa sitä ihmisen omaa oikeutta päättää, mihin hän tietojaan antaa. Ja sitten mallin pitää olla suostumukseen perustuva, koska me ei oikein pystytä lainsäädännössä, eli siinä vyö- ja henkselit ajattelussa on se ajatus, että me pystytään aina lainsäädännöllä niin kuin hahmottamaan etukäteen kaikki ne niin kuin yhteydet, missä sitä tietoa pitää luovuttaa viranomaiselta. Ja se on silloin hirvittävän hankalaa. Lainsäädäntö tulee aina, tai se on niin kuin lainsäädännön ominaisuus, tulee aina vähän jäljessä. Niin tässä sen sijaan, että me niin kuin lainsäädännöllä pyritään peittämään nämä paikat, niin me tarvitaan tämmöinen, tai kaikki ne tarpeet, niin me tarvitaan tämmöinen ikään kuin yleinen malli, jossa se perustuu se ihmisen
omaan arvioon ja suostumukseen ja niin, että se on rakennettu sisään, perustuu noihin kahteen julkisuuslakiin ja tiedonhallintalakiin. Tämä lainsäädäntö vie sitä nykyisin voimassa olevalla lainsäädännöllä me päästään aika pitkälle, mutta sieltä ei tule sitä viranomaisella niin aktiivista toimintavelvoitetta, että siellä voidaan tehdä näin, mutta se meidän ehdotus viranomaisille on ollut, että yritetään mennä mahdollisimman pitkälle tällä nykyisellä sääntelyllä ja tehtäisiin vaikka yhteinen suositus niin, että siellä olisi oikeusministeriöstä paras tietosuojaosaaminen ja sitten sektoriministeriöistä niin riittävästi kokemusta, niin tällä tavalla me päästäisiin nopeasti eteenpäin. Sitten tietenkin, jos todetaan, että tarvitaan esimerkiksi sinne tiedonhallintalakiin jotain tarkennuksia, niin toki niitäkin voidaan tehdä, mutta kun se on kovin hidas tie. Jos tämän tiivistää, niin osaamistietojen osalta, sen olemassa olevan Koskilain osalta me päästään niin kuin tällä hetkellä tekemään näitä hankkeita. Mutta sitten jos me haluttaisiin laajentaa tämä toimintatapa myös muihin viranomaisiin, niin silloin olisi hyvä, että me pystyttäisiin kehittämään yhtenäinen, koko hallinnossa toimiva yhtenäinen toimintatapa, jossa olisi kaikilla viranomaisilla, lähtökohtaisesti tällaisen suosituksen kautta, pystyttäisiin luomaan kaikille viranomaisille ikään kuin tasainen pelikenttä. Että kaikilla olisi sama ymmärrys siitä, että kuinka pitkälle mennään sitä viranomaista ohjaavalla lainsäädännöllä, eli se viranomaisen perustehtävä. Sitten kun siitä tulee reuna vastaan ja halutaan niitä tietoja luovuttaa johonkin muuhun sellaiseen tarkoitukseen, mihin se tiedon kohde ne itse haluaa luovuttaa, niin silloin se tiedon luovutus voisi perustua tämän ihmisen omaan suostumukseen, joka voidaan antaa sen MyData-operaattorin palvelussa. Niin tällä tavalla me saataisiin nopeasti ja helposti ja myös viranomaisille helpolla tavalla ne rekistereissä olevat arvokkaat tiedot käyttöön palvelemaan näiden ihmisten omia tarkoituksia. Toivon mukaan tämä pystytään tekemään jopa ilman lainsäädäntömuutoksia, vaan sillä, että saadaan se paras osaaminen ja ymmärrys näistä meidän hallinnon yleislaista kirjattua tämmöiseksi toimintatavaksi ja suositukseksi. Ja tällä tavoin meillä ikään kuin tämä näiden puolueidenkin tavoiteohjelmissa kirjattu oma data-ajattelu, eli se, että ihminen saa tiedot sähköisessä yhteensopivassa muodossa rajapinnan yli siirrettyä semmoiselle taholle, jonka hän katsoo, johon hän pystyy luottamaan ja haluaa luottaa, niin käytettäväksi. Tässä oikeastaan tämä mun lakipuolen esitys ja vastaan mielelläni kysymyksiin.